No niin, tässä on tämä meidän hieno projekti, tällainen toni hieno PC. Siellä on XP-lisenssi, mutta se on 7 tosiaan sisällä tuolla. On se hieno. Toi tarra kyllä kuittaa helvetti niin paljon, että tulee heti arvoa lisää. Tämä on vuodelta 1 ja 2 kaikki nämä liitännät. No ei tämä pimeässä vittu mitään näkään. On se hieno. Nyt tää on vielä hiljainen tässä kohtaa. Tonne eteen nyt ei pahemmin kuin mitään vittu tuuletti niinkäs saa, että... Mut kyllä se jumalauta pyörittää. Oikeesti vähän hämmentynyt oikeesti. Joo, valitan pöydän sotkuisuutta. No en oikeastaan kyllä valita yhtään. Mitä se ryssä se huutaa? Я потом вместе сюда не посмотрел бы. Tosiaan näytönohjaaja meni rikki, mutta 7800 GTX löytyi hyllystä ja yllätyin kyllä, että miten hyvin se pyörittää pelejä ja kuitenkin ikäisekseen. Et kaikki MV3 ja kaikki menee ihan kuin vettä vaan vielä. Että. No nyt alkaa pikkuhiljaa kyllä näytönohjaajankin lämpenemään siellä. Että. Hyvin kohisee. Näillä mennään. Tuo vois kyllä maalata ton kotelon. Tuo on kyllä niin legendaarisen näköinen, että... Ja siinä on vähän juotavaa, että jos aika ahdistaa tällainen säätäminen päivästä toiseen. Näillä mennään.